No niin, nyt pääset harjoittelemaan, miten desimaalilukuja kerrotaan allekkain. Eli sieltä ylhäältä näet, että kyseessä on lasku, jossa kerrotaan 53 kokonaista 24 sadasosaa yhdellä kokonaisella 70. Eli laitetaan ne ensin tähän allekkain. Kirjoitetaan ensin toi ylempi luku. Ja jos muistatte, niin desimaalilukujen kertolaskus ei tarvinnut välittää noista pilkuista tässä kohtaa. Eli kirjoitetaan siihen noin numerot ja sitten vielä toi kertoja tonne alle. Ja sitten vaan aletaan kertomaan järjestyksessä. Eli ensin me kerrotaan tällä seiskalla kaikki nuo numerot. 7 kertaa 4 on 28, eli 8 alas, 2 muistiin. 7 kertaa 2 on 14, 2 muistista. Tulee 16, 6 alas, 1 muistiin. 7 kertaa 3 on 21, 1 muistista 22. Ja 7 kertaa 5 on 35, eli 2 muistista tulee 37. Eli ensimmäinen kertolasku suoritettu. No sitten tuleekin helppo. Eli sitten kerrotaan ykkösellä ja muistetaan vaan tuohon laittaa rasti, ettei vahingossa kirjoiteta numeroa siihen, koska piti kirjoittaa tuolta ykkösen alle. Sitten mä vaan kirjoitan noin numerot, kun ykkösellä kerrottiin. Eli 4, 2, 3, 5. Ja sitten siirrytään allekkain kertolaskun seuraavaan vaiheeseen, eli lasketaan yhteen noin numerot. 8 ja tyhjä on 8, 6 ja 4 on 10, 0 alas, 1 muistii, 1 ja 2 ja 2 on 5, 7 ja 3 on 10, 0 alas ja 1 muistii, ja 1 ja 3 ja 5 on 9. Ja sitten vaan lopuksi tonne vastaukseen, kun kirjoitetaan toi luku, niin sitten laskettiin, että mihin kohtaan tuli pilkku. Eli 1, 2, 3 desimaalia, 1, 2, 3 desimaalia, pilkku tulee tohon. Ja joo, täältähän tavallaan nähdäänkin, että jos 50 kerrotaan ykkösellä tai ehkä kakkosella, niin vastauksen luku on silloin 10. Okei, näin helppo juttu.